Minä olen hyödyntänyt sosiaalista mediaa työnhaussa etsimällä työtarjouksia esimerkiksi LinkedInistä. Toki myös etsimällä niitä Twitteristä, koska siellä jaetaan, monet yritykset saattaa jakaa, mutta erityisesti LinkedIn on mulla ollut se pääkanava, mistä olen sit hakenut työtarjouksiin. Työhaastattelussa ei ole minulle käynyt silleen, että rekrytoija olisi käynyt katsomassa minun sosiaalisen median kanavia. Minua ei ole löydetty sosiaalisen median kautta, olen joutunut aina itse hakemaan työpaikkaa. En ole itse hyödyntänyt tietoisesti sosiaalista mediaa kaikissa työnhaussa. LinkedIn-profiilia tulee aina päivitettyä ja joskus tulee tarkkailtua vähän, että mitä työtarjouksia tulee sinne postailtua eri ryhmiin, mutta muuten en hyödynnä sosiaalista mediaa työnhaussa. Mä oon ollut itse aika monessa hommassa mukana, niin sitten mun LinkedIn-profiili on sellainen aika iso kasa kaikkea eri sortin kokemusta, niin LinkedInissä on lähestytty mua kahdesti. Toinen näistä kerroista oli sellainen, että multa tiedosteltiin, että kiinnostaisiko mua yksi devaajapositio, mikä oli yhdessä firmassa tarjolla. Mulla on myös linkkarissa kokemusta siitä, että mä oon ollut suomentamassa joitain palveluja ihan vapaaehtoisena, niin mua on myös kerran lähestytty siitä, että kiinnostaisiko mua freelancerina kääntää jotain palvelua. En ole varsinaisesti somea hyödyntänyt linkkarin ohella työnhaussa mitenkään tietoisesti, enkä ole verkostunut myöskään tietoisesti työnantajiin verkossa. Mutta mun mielestä sosiaalinen media on tosi näppärä siinä mielessä, että Twitter ynnä muu on nykyään niin avointaa paikkaa, että siellä pystyy helposti verkostoitumaan kuitenkin yritysten kanssa ja sitten muiden ihmisten kanssa, että jos haluaisin joskus tietoisesti lähestyä jotain tiettyä yritystä, niin pystyn kuitenkin lähestyyn linkkarin kautta myös monia henkilöitä, jotka siellä työskentelee.